Namaste, ihanat joogit ja tervetuloa mukaan tähän palauttavaan lyhyeseen joogamatkaan. Tälle illalle mä oon halunnut rakentaa semmoisen sarjan, joka tosissaan antaa sitä mielenrauhaa ja auttaa vapauttamaan kehon sellaisista päivittäisistä kireyksistä ja jännityksestä. Lähdetään saman tien tähän matkaan, tähän lyhyeseen joogamatkaan, eli saatte käydä sieltä selinmakulle. Kun olette käyneet selinmakulle, niin avatkaa sieltä käsiä vähän sen vartalon viereen. Kääntäkää kämmene kohti kattoa. Sulkekaa silmät. Ja päästäkää irti. Hengittäkää syvää sisään. Kuvitelkaa, että se energia lähtee sieltä jalkapohjista ylöspäin lakeen. Ja ulos hengitys päälaesta alas kohti jalkapohjia ja ulos. Sisähengitys lähtee jalkapohjista täyttämään sua rauhalla, levolla. Ja ulos hengitys vapauttaa sitten kaiken semmoisen päivän kiireet ja stressi. Toistetaan muutaman kerran vielä. Sisähengitys. Anna itses palautua. Ja ulos hengitys taas. Koe se tila, niin kun päästään irti stressistä, huolista. Ja vielä. Ulos hengityksellä tunnet lämpöä jalkapohjissa, kun kaikki se vanha energia, kiireen tunne vapautuu kehostasi. Hyvä. Sitten voit tuoda jalkoja vähän lähemmäs yhteen. Alas sieltä oikeeta polveen rintaan. Ja vaan ristit sormet säären päältä. Pidät tässä hetken. Hengittelet rauhassa. Ja voit vähän sen liikutella polvea puolelta toiselle. Mä tykkään ihan vaikka yhdellä kädellä napata kiinni polvesta ja jopa semmoista vähän laajempaa ympyrää piirtää. Ihanaa. Ja sitten tuo sieltä, jos haluat vasen polvi koukkuu, suoristaa hetkeksi oikea jalka ylös ja vähän sen liikuttelet nilkkaa, koukistelet ja suoristelet nilkkaa. Oot läsnä omassa kehossa, älä anna mielen lähteä jo karkailemaan iltatouhuihin tai seuraavaa päivää tai menneeseen päivään. Vaan pidät hetken tässä näin. Ja sitten ota puolikkaa happy baby, lähde painamaan sieltä polven alas tälle kyljen ulkopuolelle. Voit myös napata kiinni vaikka reidestä, jos se tuntuu mukavammalta. Ja hetki näin, polvi tulee tänne kyljen ulkopuolelle. Oikein hyvä. Vapauta oikea jalka alas lattiaa suoraksi ja hae sieltä sitten vasenta polvea rintaan. Ja sama juttu, vähän se venyttelet siellä lonkakoukista ja voit lähteä vähän liikuttelemaan polvea puolelta toiselle. Laske käsi alas vaikka siihen nivuselle ja nappaa vähän isompaa ympyrää sillä polvella. Kuuntele omaa kehoa. Miten sun keho voi just nyt tämän pitkän päivän päätteeksi? Miten sun jalat ja lantio voi? Sitten voit tuoda sieltä oikeata polvea koukkuun. Lähdetään suoristamaan vasen jalka ylös ja sitten liikutellaan vähän sen nilkkaa. Sitten
Sitten siirryt happy baby -asentoon. Lähdet tuomaan vasenta polvea tänne kyljen ulkopuolelle. Ja hengitä vaan rauhassa. Sitten voit laskea sieltä sen vasemman polven, oikean polven päälle. Siirtää vähän lantiota sieltä vasemmalle ja avaa vasen käsi samalla, kun annat polvia tulla alas tänne oikealle. Ja jos sä tarvitset tässä, nappaa sitten joku joogablokki, palikka sinne polven alle tueksi. Päästään vähän sen niitä alaselän lantiokireyksiä sieltä availemaan. Ja voit ihan hyvin pitää silmä kiinni. Joskus kotona joogatessa saattaa olla silleen, että se stimulaatio, mikä tulee sieltä ympäriltä, saa muistuttaa meitä arjen touhuista, niin ehkä joskus jopa kivempi pitää silmiä kiinni. Sitten palailet sieltä rauhallisesti takaisin keskelle, vaihdat toinen polvi toisen päälle. Oikea käsi sivulle ja siirrä vähän lantiotakin oikealle. Sitten rauhallisesti lähdet tuomaan polvi alas vasemmalle. Testaile taas sitä oikeaa paikkaa, minne asti sun on hyvä ja turvallista tulla. Pysähdyt hetkeksi tähän näin. Ihana, kun voi rauhoittua ja avata kehoa iltaa kohti ja vapauttaa se, se jännityksen energiaa sieltä kehosta. Se on niin tärkeää levollisen unenkin kannalta. Lähde palaamaan takaisin keskelle. Hyvä, tuo lantio keskelle. Ja palaa hetkeksi molemmat polvet rintaan. Voit napata kiinni sieltä reisien takaa. Ja sitten ihan vaan heiluttele tälleen. Kiva tapa päästä eroon jännityksestä ja rasituksesta jaloissa. Tälleen vaan töpöttelet näitä nilkkoja ja sit voit vähän nostaa jopa jalkoja ja sit ihan kunnolla ravistella kaikki se turvotus sieltä jaloista. Oikein ihanaa. Sit saat sieltä pyörättää itses ylös ja käydään konttausasentoon. Ihanaa. Meillä ei ole mikään pitkä eikä varsinkaan kovin vaativa harjoitus, mutta vähän mä haluan karsia kyllä noita sellaisia pahimpiakin jumeja sieltä kehosta. Aloitetaan siitä, että nosta vasenta jalkaa taakse ja sitten pyörittele tällaisia isoja ympyröitä. Muutamia kertoja tällaista isoa, ihanaa ympyrää, joka avaa se lonka sitten. Seuraava kerran, kun tuut eteen, niin astu sieltä se vasen jalka tähän maton laidalle. Laske kädet alas lattiaan ja nosta oikeata polvea. Anna lantion vähän rentoutua ja jos tää tuntuu pahalta, niin pidä vaan polvi totta kai alhaalla. Mutta ehkä hieman vahvempi versio tästä samasesta tutusta liskoasennosta. Laske sitten polvi alas. Käännä nyt oikea sääri tälleen niin kuin vaakatasoon, siis maton lyhytten kulmien kanssa linjaa ja nouse ylös. Ota käsiä sivulle niin kuin soturi kakkosessa. Ja sitten laske sieltä vasen kyynärpää alas reidelle. Kurota oikeata kättä eteen. Pidä hartiat rentona. Ja sitten pyörätä itsestä takaisin ylös. Laske kädet alas lattiaan, käännä oikea sääri taakse. Ja sitten astu sieltä vasen jalka sivulle. Hyvä. Ja nyt oikea käsi lähtee liukuu täältä rinnan alta. Laske päätä hetkeksi alas.
Ja tämä on ihan paras, jos on ollut jossain koneella vaikka koko päivän, niin hyvin saa jumittaa auki sieltä yläselästä. Ja hengittelet rauhassa. Ei ole kiirettä. Ai, ihan paras. Mulla on lemppariasentoja kyllä. Täydellistä. Tue sitten vasemmalla kädellä. Nouse vielä ylös täältä hetkeksi. Ja kävele käsiä hieman eteenpäin. Saadaan sisäreiteen lantio ja rintaranka avausta. Jos haluat, voit ihan laskea otsaa alas lattiaa. Ja tässä miten itse tykkäät, joko oikealla varpaa talle tai jalkapöytä lattiaa. Hyvä. Nosta päätä. Tuo nyt se jalkapöytä lattiaa ja lähdet istumaan tänne taakse. Sitten nosta sun oikea käsi ja ota taivutusta tänne vasemmalle. Hengittelet ihan rauhassa. Tuu takaisin ylös ja sitten vaihdetaan puolta. Voit liukua täältä vaan takaisin eteen. Otetaan sitten oikea polvi ylös sinne taakse ja pyörittelet isoa ympyrää. Ja pitkä askel. Oikea jalka astuu käden ulkopuolelle. Sulla on taas sama vaihtoehto. Voit kyllä totta kai jättää sen vasemman polven maahan. Mutta jos haluat, voit nostaa, painaa sieltä sitä vasenta kantapäätä pois. Ja tuntuu kyllä vahvasti lonkankoukistajassa venytystä. Lonkankoukistajat, kun tahtoo vähän jäykistyä ja lyhentyä silloin, kun tehdään istumatöitä, niin tämä on tärkeä liike. Laske vasen polvi, käännä sääri tälleen linjaamaton pitkän osan kanssa ja tuu ylös taas. Ota tällaisen vähän kurikkamaisen asetta. Lähde kurottamaan eteenpäin, laske oikea kyynärpää ja vasen käsi yli. Hartiat on rennot. Tunnet venytystä vasemmassa lonkassa. Ihana. Laske kädet alas lattian ja käännä sääri taakse. Sitten liuta sieltä se oikea jalka suoraan sivulle. Ota sun vasen käsi tuon vasen käsirinnan alta. Laske päätä alas. Ja ihana vähän selän kiertoa, yläselän venytystä ja sisäreiden venytystä. Sitten tuetaan sillä oikealla kädellä. Tullaan takaisin ylös ja nojaat sieltä vähän se taaksepäin. Lähde istumaan alas. Laske sun oikea käsi ja ota kyljen venytys. Sitten palaile takaisin ylös. Tuo jalkapohja yhteen. Avaa rintakehä. Ja ulos hengityksellä pieni eteenpäin taivutus. Anna pään rauhallisesti keinua puolelta toiselle.
Ja sitten sieltä rullailet itse takaisin ylös. Tuo polvia yhteen, suorista jalat. Ja ulos hengityksen liutat itse eteenpäin taivutukseen. Kasvot on rentona, hartiat rentona. Ja sitten takaisin ylös. Tuo kädet vartalon viereen. Liuta lantiota eteenpäin. Ihan hetkeksi vielä selinmakulle. Laske sieltä kantapäitä kohti maton kulmia. Avaa kädet sivulla vähän niin kuin tähti. Ja ihan minuutti on tässä. Avaa itse ihan kokonaan, jotta kaikki se päivän niin kuin kiireinen energia pääsee vapautumaan. Avaa käsiä sivulle vähän niin kuin olisi tähti ja sitten tuo sieltä sun oikea nilkka vasemmalle reidelle. Nappaa oikealla kädellä kiinni vasemmasta kyynärvarresta. Ota ihan pikkuinen kylkivenytys tähän loppuun. Sitten lantio ja reiden sivut ja kylki pääsee ihanasti venymään. Banaani asennossa. Palaa takaisin keskelle. Tuo oikea nilkka vasempaa, tai oikeaan maton kulman vasen, oikea nilkan päälle. Ja sitten lähde kurottamaan vasemmalla kädellä kiinni oikeasta ranteesta tai kyynärvarresta. Ja pysähdy tähän. Palataan takaisin keskelle. Tuo polvia koukkuu hetkeksi. Nostapä lantiota ja suoristat selkää. Kävele jalat hetkeksi lantion leveydellä ja laske polvia yhteen. Kädet saa olla taas ihan miten itse tykkäät, joko siellä sivulla tai vatsan päällä. Suljetaan silmät ja otetaan minuutti tässä. Polvia erilleen, keinottele vähän polvia puolelta toiselle. Halataan sitten polvia rintaan. Ja voit joko sivun kautta tai ihan vaikka pyörättämällä käydä sieltä istumaan. Kiitos sulle. Namaste. Lyhyt, näppärä, avava, rauhoittava, pikku iltajooga. Kerro mulle, mitä sä olit mieltä ja kiitos sulle, kun oot osa tätä joogayhteisöä. Kiitos, että jaksat huolehtia itsestäsi, koska se kun me voidaan hyvin, niin meidän ympärillä olevatkin ihmiset voi paljon paremmin. Ihana,
ihana kun olit tänään ja oikein mukavaa iltaa sulle ja muista heittää peukkuun, jos tykkäsit tästä tunnista ja suositella myöskin kaverille tätä kanavaa. Moikka!